Rauhan tervehdys ja Jumalan armon toivotus teille kaikille. Tänään on syyskuun 18. päivä 2021. On tämmönen Kiteen päivä. Kiteelle pyydetty puhumaan Jumalan sanan opetusta. Tämän päivän aihe on sellainen kuin Herra Jeesus ja lain muutos. Jeesus sanoo Raamatussa, että hän ei tullut kumoamaan lakia, vaan täyttämään sen. Ja hebrealaiskirjassa sanotaan 7. luvussa, että vappeuden muuttuessa tapahtuu myös... 500 metrin päästä poistu ensimmäisestä liikenneympyrästä liittymään Kiteen tie, reitti 4870. 7. luvussa sanotaan, että vappeuden muuttuessa tapahtuu myös lain muutos. Kun Jeesus ei tullut kumoamaan Jumalan lakia ja Jeesuksessa tapahtui lain muutos, niin miten se voi olla mahdollista? No, kyllä se on mahdollista, kun Raamatusta katsotaan ja tänään siellä Raamattotunnilla käydään sen läpi. Ja kaikki kiteytyy taas Herran Jeesuksen vereen ja syntiuhriin, joka on taas kaiken keskipiste, Raamatun opetuksen keskipiste, punainen lanka, Jeesuksen veri. Sekin liittyy tähän pappeuden muutokseen ja lain muutokseen. Mä yritän saada tämän puheen ladattua huomenna tai maanantaina nettiin, niin sit saa sen koko puheen kuunnella. Tää Kite on ihan kaunis kesäkaupunki. Me ajellaan tässä vaimon kanssa nyt Kiteen keskustassa. Nätin näköistä täällä vieläkin. Tullaan Iglesian pihaan. Nyt kaarretaan täältä Kiteen Eglesian piha. Jumalan väkevää siunausta kaikille Herran Jeesuksen opetuslapsille. Aamen, halleluja, heippa.